Shader Oy on helsinkiläinen animaatioita ja grafiikkaa tekevä yritys, joka toimii täällä Arabiassa Arabus-yrityshautomossa. Miten yritys sai alkunsa? Yrityksen toimitusjohtaja ja osakas Timo Yliräisänen. Shader sai alkunsa tämmöiseltä harrastuneisuuden ja freelance-toiminnan pohjalta. Eli meillä oli jo useamman vuoden harrastus tältä alalta takana ja sitten alku tulee tällaisia työkeikkoja freelancina ja sitten siitä oli semmoinen looginen jatkumo pistää oma firma pystyyn. Millaisia tuotantoja teette asiakkaille, Shaderin animaattori Pekka Tavi? No ihan vaihtelee jostain ihan tuotemallinnuksista, kuten vaikka sohvaryhmien mallin, niin kuin digitaalista malleista, ihan niin kuin sitten taas musiikkivideoiden grafiikoihin ja nettisivuille ollaan tehty grafiikkaa ja muuta animaatiota ja tämmöisiä yritystunnus, alku, intro, hommia ja kaikkea, mikä 3D-grafiikkaan liittyy. Animaatio ja 3D-animaatioalalla on paljon kilpailua. Miten te sitten erotutte kilpailijoista, Pekka Tavi? Varmaan me erotutaan laadulla ja tämmöisellä varmuudella. Vielä me ei olla keskitytty mihinkään tiettyyn segmenttiin, mutta ehkä jossain vaiheessa. Te työllistätte välillisesti yhden animaattorin tällä hetkellä. Millaisia tavoitteita teillä on lähivuosille kehittää ja kasvattaa yritystänne, Timo Yliräisänen? No, tietenkin aina kasvu on niin kuin hyvä tavoite, mutta se, kun me ollaan projektivetoinen yritys, niin se riippuu aika paljon projekteista. Että meillä saattaa tulla sit isompia projekteja, jos me tarvitaan niin kuin tilapäisesti enemmän työntekijöitä. Kyllä mä luulen, että tuossa niinku muutaman vuoden päästä niin meidän työntekijämäärä on ainakin muutamalla henkilöllä kasvanut sitten. Olisi kiva kuulla vähän tarkemmin jostain tuotannostanne projektista. Voisitko kertoa jostakin vähän lisää, mikä on jäänyt erityisesti mieleen, että se on ollut onnistunut? No, tämä nyt on tämä tämmöinen jäämiesprojekti, mistä oikeastaan aika paljon kanssa lähti liikkeelle tämä firma. Tämä on niin kuin jossain määrin yksi näistä freelance-hommista, mikä tehtiin yhden kilpailun perusteella, missä Senaatti-kiinteistöt ja Lapin yliopisto halusi semmoisen tavan näyttää rakennuksen energian kulutusta ja sähkön kulutusta ja lämmön kulutusta, niin näyttää se talon ne kulutukset jollain hienommalla tai hauskemmalla tavalla. Ja sitten me tehtiin siihen sellainen jäämieshahmo, joka on jäälautan päällä ja mitä enempi käytetään talossa energiaa, niin sitä korkeammalle se vedenpinta nousee ja niin kuin jäät sulaa. Ja täällä itse tässä on tämmöinen 3D-animaatio-ohjelma.